Me ollaan ensimmäisenä maailmassa liikkeellä aloittamassa loppusijoitustoimintaa. Tämä koekäyttö, niin tämä on semmoinen isoin operatiivinen askel, mikä me ollaan ottamassa ennen sitten, kun me aloitetaan tämä loppusijoitustoiminta todellisuudessa. Me ollaan täällä kapseloinnin äärellä ja me on nyt tehty 3 kapselia tähän mennessä. Ja ihan just tällä ajanhetkellä me ollaan teknisessä tauossa. Eli me parannetaan niitä löydöksiä, mitä me on näiden 3 kapselin aikana löydetty, ja varmistetaan sillä, että me ollaan sitten vieläkin parempia 4. kapseliin. Eli katsotaan meidän laitteet, järjestelmät, meidän organisaatio, osaaminen, meidän menettelytavat ja ohjeet. Ne kaikki pelaa sillä tavalla yhteen ja kokonaisuutena, että me näytetään, että me osataan tämä loppusijoitustoiminta tehdä tosiaan kokonaisuutena ja turvallisesti.